Kuskis kaikille. Vähän aika sitten alkoi taas koulu ihmisillä ja ajattelin tehdä videon, joka koskee vähän koulua ja minkälaista mulla oli opiskella. Olen käynyt peruskoulun ja myös saanut 2 amistutkintoa merkonomin toimistopuoleen ja datanomitutkinnon. Tämä videon ideana on kuitenkin kertoa, että mitä itse olisin tehnyt toisin tässä koulumaailmassa. Ja toivottavasti tämä video edes jollain tavalla lohduttaa tai edes auttaa joitakin katsojia. Ette nyt ihan turhan takia tätä tee. Ensimmäiseksikin sosiaalisuus. Mä olin semmonen tyyppi, joka aina vähän vältti niitä suosittuja gruuppeja ja olin vähän semmoinen outsider, tai semmoinen fiilis mulla ainakin oli aina. Ja mä tekisin toisin, että yrittäisin olla sosiaalisempi, yrittäisin puhua edes 2/3 omalle luokalle tai edes koululle tai edes rinnakkaisluokkalaisille, niin se auttaisi tosi paljon siihen sosiaaliseen tunteeseen ja kavereiden saamiseen ja niin edespäin. Mä oon aina ollut vähän huono tässä sosiaalisessa tilanteessa, että mä tiedän jo heti, että kenestä mä tuun tykkäämään ja kenestä en. Ja ennakkoluulot ei hirveästi yleensä muuttuneet siitä tilanteesta, mutta haluaisin kuitenkin rikkoa niitä kaavoja. Esimerkiksi, että joku niin sanotusti pissis himoshoppari, niin kyllä sieltä oikeasti löytyy niin kuin hyviäkin tyyppejä. Ja heidän kanssaan voi tulla toimeen, vaikka ei välttämättä olisikaan juuri siinä klikissä niin sanotusti mukana. Eli ainakin se, että jos sä haluat olla jonkun kaveri ja yrität olla jonkun kaveri, niin sä voit olla sen kaveri. Et se ei todellakaan tarkoita sitä, että jos sä oot jossain nörttigruupissa, niin sä et todellakaan vois puhua jollekin luokan suosituimmalle pojalle tai jotain sinne päin. Ja mulla itellä oli sellainen niin sanotusti tyttöryhmä, joka oli ala-asteelta asti yläasteelle, niin oltiin yhdessä ja loppujen lopuksi yläasteella alkoi tulla niin paljon kinasteluja sitten meidän keskenään, niin sen huomasi todella hyvin, että oikeasti sun kannattaa vaan mennä puhumaan rinnakkaisluokkalaisille tai ylempi tai alempi luokkalaisille, sillä ei mitään väliä. Jos ajatellaan, että hei, toi tyyppi vaikuttaa semmoselta, jolla olisi jonkinlaisia samoja fiiliksiä ja että se tuntuu samanlaisen henkiseltä kuin sinä ja sillä voisi olla samat harrastukset tai intohimot kuin sinulla. Esimerkiksi jos sä näet jonkun, joka vaikka piirtää mangaa, niin sä rakastat animea yli kaiken, niin miksi sä et vois mennä puhua hänen kanssaan? Että teillä on varmasti paljon puhuttavaa ja siitä voi sitten muuntautua kaveruutta ja ei olisi niin yksinäistä koulussa. Ja itse koulukiusaaminen on sellainen asia, että sille ei kukaan voi tehdä yhtään mitään. Monta kertaa sanoin asiasta opettajille, mutta eihän he voi asialle tehdä yhtään mitään. Ja joko niin, mä aina sanoin asiasta ja aina yritin ignorata toisen pahat sanat, mutta se ei todellakaan auttanut yhtään mitään. Että jos mä olisin tehnyt toisin, niin mä olisin puolustanut itseäni ja tehnyt jotain. Monta kertaa mä olisin halunnut vaan tehdä ei niin kauniita asioita kiusaajille ja se olisi sillä ollut sillä selvä. Ne ei todellakaan olisi ryhtynyt enää mulle sen jälkeen, mutta mun piti olla kiltti ja muutenkin semmoinen vetäytyvämpi. Niin siinä sitten kävi miten kävi, mutta se on niin hirveä tunne, kun sä et pysty tehdä asialle mitään ja sä et puolusta itseäsi. Mutta sä oot itsenäinen ihminen, joka pystyy tehdä kaikkea yhtä hyvin kuin muutkin. Ja sä pystyt mihin tahansa, mitä sä haluat tehdä.
Joten ole vaan oma itsesi. Ja jos joku ei tykkää susta, niin ihan sama. Niin kuin, sillä ei ole mitään merkitystä. Ja mä voin sanoa, että jos sulla on yksinäinen olo koulussa, niin sä voit ihan hyvin nykyään mennä vaan internettiin ja löytää sieltä kavereita ja tukipiiriä. Tää löytyy oikeasti tosi hyviä tyyppejä, jonka kanssa sä voit keskustella eri asioista ja niistä voi muodostua ystävyyssuhteitakin. Niin silloin sä et todellakaan ole yksin. Sä et ole yksin tässä maailmassa ja muutaman vuoden päästä sulla tulee olemaan ihan in real lifekin ystäviä, että se aika menee eteenpäin ja tilanteet muuttuvat, niin sinäkin ja niin myös kaverisuhteesikin. Sä menetät ystäviä ja sä tulet saamaan niitä uusia. Se ei ole mikään maailmanloppu. Ja mua ehkä häiritsi myös se, että mua ei voinut ainakaan yläasteella ja ala-asteella vähempää kiinnostaa mikään muoti tai siltä, mitä mä mitenkään näytin. Joten sitten mun äiti osti mun vaatteet ja voin sanoa, että se lopputulos ei... Se oli aika katastrofisen näköinen lopputulos. Sanotaan näin, että en ihan näyttänyt fiksulta tyypiltä niiden vaatteiden päällä, mutta eipä sille voinut mitään, koska... Nykyään kuitenkin, koska oli suhteellisen köyhä palkkapussi, mistä on pitänyt sitten ostaa mulle niitä vaatteitakin. Mutta nykyään on siitä hyvä, että on näitä kirppareita. Sä pystyt ostamaan lapselle vaatteita ja myydä niitä eteenpäin sitten, kun ne tulee liian pieneksi lapselle. Ihan hyvin sä voit ostaa just semmosia vaatteita, mistä toinen tykkää. Koska mäkin jouduin pitää niin paljon semmosia vaatteita, mistä mä en voinut vähempää kiinnostaa. Mut mulla oli jotkut vaatteet päällä ja se siitä. Siis normaalistikin, siis mä oon aina ollut semmonen lapsi, että kun mä tuun kotiin, niin... Mä kaikki vaatteet, jos ei kaikkia, niin ainakin puolalasta mulla vaan hilluu ympäriinsä, niin se on ihan normaalia. Että kyllä sitä nykyään sitten alkaa vähän miettimään, että miltä ehkä näyttää, että... Voi ehkä harjata hiukseen sakin välillä ja ehkä joskus laittaa jotain tehdä naamallekin, että näyttää siltä, että ei olisi just herännyt. Jos sä et tykkää meikeistä, niin se on ihan fine. Joillakin ei semmoinen edes sovi kasvollisesti ja niin, ei sun todellakaan tarvi olla mikään semmoinen muotihirmu, joka osaa täydellisesti meikata jo 10-vuotiaana, ei todellakaan. Siis mä inhoan yli kaiken semmoista tilannetta, että sellaisia henkilöitä tulee vastaan, jotka oikeasti varttuvat liian nopeasti. Ja jo niin lapsena eivät ole enää lapsia, vaan yrittävät olla aikuisia. Mä voin sanoa, että aikuisten elämä ei oikeasti ole yhtään hauskaa. Sinne ei todellakaan ole mitään asiaa vielä 10-vuotiaana tai edes 14-vuotiaana. Sun kannattaa vaan nauttia sitä hetkestä, kun sä olet se lapsi. Mua harmittaa myös se, että mä en kuulunut mihinkään ryhmään tai kerhoon tai johonkin harrastusjoukkueeseen. Mä olin tosi hyvä sulkapallosta ja mä rakastin sitä yli kaiken. Mä olin tosi hyväkin siinä, mutta mä en vaan koskaan mennyt semmoiseen mukaan sitten harrastuksellisesti. Ja mä olisin voinut löytää ihmisiä, joilla on samanlainen fiilis sulkapalloilua kohtaan ja olisi myöskin saanut sitten uusia tuttavuuksia sitäkin kautta. Silloin yläasteella oli semmoinen olotila, että ei hirveästi ollut semmoisia ihmisiä, jotka vois niinku kiinnostaa samat asiat kuin minä. Mä kiinnosti jo siinä vaiheessa tietokoneet ja fantasiat ja tällaiset asiat. Ja jos mä olisin tiennyt, että kilta on olemassa, niin mä olisin heti mennyt sinne. Ja sitä kautta olisin paljon saanut uusia tuttavuuksia. Mutta niin, kävi miten kävi. En käynyt missään harrastuksissa ja kadun sitä todella syvästi, koska olisin saanut elämäni sitä paljon
niin kuin sisältöä, koska mun opiskelut oli vaan sitä, että mä opiskelin kotona, mä tein ne läksyt ja olin koneella ja sitten taas kouluun. Että olisi ollut edes jotakin muuta sisältöä. Sitten on nämä kieliopiskelut. Aika moni vaan kiroo sitä, että hiton pakkoruotsi pitäisi saada pois ja niin edespäin, mutta mä sanon sulle nyt näin aikuisen näkökulmasta, että olisi oikeasti pitänyt panostaa siihen kieliopiskeluun todella paljon. Varsinkin siihen ruotsiin ja englantiin. Ja jos on mahdollista, niin Venäjään, koska ne on kuitenkin naapurimaita, jonka kanssa sä tuut tekemään yhteistyötä sitten, kun sä oot vähän isompi tyyppi ja joudut sinne työmaailmaan, niin melkein kaikki työt ovat semmoista asiakaspalvelua jollain tapaa. Ja asiakaspalvelussa sä nimenomaan tarvitset myös sitä kielitaitoa. Ja jos sulla ei ole kielitaitoa, niin et sä saa sitä töitäkään. Sun kannattaa löytää joku motivaatio, että miksi sä haluaisit juuri tätä kieltä opiskella. Et esimerkiksi vaikka englantia, niin mun motivaatio tuli englannin opiskeluun vasta siinä vaiheessa, kun tuli tietokoneet ja internet ja ohjelmat, mitä mä haluaisin kokeilla ja käyttää. Ja siihen nyt tarvitsee sitä tietoa takia, että mitä tekee ja mitä mitäkin asia tarkoittaa. Niin siihen tuli se kiinnostus, että hei, jos mä itse opiskelen asiaa enemmän, niin sit se on paljon helpompaa sitten tulevaisuudessakin. Ja mua oikeastaan kaduttaa tosi paljon, että mun kielioppi on niin huonoa kuin olla ja voi. Se mulla on muutenkin ollut itselle tosi vaikeeta oppia minkälaisia kieliä. Sori, mulla alkaa ääni loppumaan. Niin se on vähän tämmönen jännittävä häröily-säröily ääni. Silloin nuorempana mulla vaan ei ollut minkäänlaista motivaatiota siihen kieliopiskeluun, mutta nykyään on ja nykyään mä ymmärrän sen, että mitä mun olisi kannattanut oppia. Ja mä voin sanoa, että se on ihan totta. Se tuntuu tosi turhauttavalta siellä koulussa, kun ne antaa sulle pakko-opettavaksi vaan ne perustiedot. Mikä on kissakoira, minä olen opiskelija, mikä on minun nimeni ja mistä olen kotoisin, niin kuin tämmöisiä perusasioita. Mutta ne on nimenomaan sitä varten, että sulle tulisi se inspiraatio oppia enemmän ja nimenomaan opiskella itse. Sun ei tarvitse todellakaan alkaa lukea niitä. Ai niin joo, ja ne koulukirjat. Ne koulukirjat on tosi kalliita, mä tiedän sen. Ja kannattaa todellakin katsoa netistä tai sitten sen sun koulun ilmoitustaululle. Sinne yleensä jotkut opiskelijat laittaa lappuja, että hei, mä myyn näitä kirjoja tällä ja tällä hinnalla, jotka on yleensä paljon halvempia kuin se, mitä sä joutuisit maksaa siitä, kun sä ostat ne uutena jostain kirjakaupasta. Joten mä voin sanoa, että sä et mitään kirjaa tule lukemaan kannesta kanteen täydellisesti koulussa. Meidänkin kirjat oli just semmosia, että joitakin kirjoja sä luit sen 1/5 koko kokonaisuudesta tai yhtä kurssia varten. Ja sitten tultu siltä, että tämä on ihan turhaa. Miksi mä maksoin näin paljon tämmöisestä kirjasta, mitä me edes käydään läpi? Mutta nimenomaan sun kannattaa itse opiskella se kirja, niin sä ymmärrät sitä kokonaisuutta paremmin. Mutta todellakin kannattaa ostaa se enemmän käytettynä kuin niin, että sä ostat sen superkallilla ja sitten sä et edes käytä sitä oppilähdettä edes puoliakaan. Ja vielä näistä opettajien kunnioituksessa sen verran, että itsekin oli yläasteella vähän, että ei niinkään kunnioittanut heitä, mutta sitten ymmärsin amiksissa kuitenkin paremmin, että hei,
opettajatkin ovat ihmisiä, vaikka he ovatkin vähän vanhempia, niin he todellakin tietävät, mistä puhuvat. He ovat monta vuotta puhunut samoista asioista eri oppilaille, eri kursseilla. He tietävät asiat tasan tarkkaan, että näin on heille opetettu opetusmateriaalissa ja että näin se olisi helpointa tehdä. Tai ei niin helpointa, mutta tämä on yksi asia, miten asia voi hoitaa, jota he sitten opettavat sinulle. Mutta nimenomaan, että he ovat vain ihmisiä ja ihan turhaa sä alat vittuilemaan heille. Se ei ole heidän vika, että heidän on pakko antaa sulle kotitehtäviä, että sä itse saat jonkinlaisen motivaation edes tutustua kyseiseen aiheeseen. Mä tiedän, että se on tosi turhauttavaa oppia, no enemmänkin pakko oppia asioita, joita sä et tuu niin kuin tekemään normaalissa elämässä pätkän vertaa. Esimerkiksi matikka. Mä voin sanoa, että kaikesta niistä, mitä mä oon opiskellut, niin ehkä 2/8 on asioita, mitä joudun käyttämään niillä... Anteeksi. Ääni lähtee. Niin, mitä on joutunut käyttämään ihan niin kuin tässä työn takia. Mutta se on ihan alasta kiinni, että mitä sä joudut tekemään ja miten sä joudut asioita tutkimaan. Niin se on vaan semmoista perustietoutta. Sitten se on sun alasta ja tulevaisuudesta kiinni, että tuukko sä tarvitsee sitä tietoa enää ikinä vai etkö. Kaikki se vittuilu ja kritisointi ulkonäön suhteen, niin se on ihan turhaa. Siis mun täytyy oikeasti nostaa hattua opettajille, jotka kestää joka päivä mennä sinne kouluun, yrittää olla asiallisesti ja hyvätuulisesti koko päivän ja silti saada se kaikki paska niskaan, mitä juuri teidän suusta tulee. Heillä on oltava todella super itsetunto tai jotain vastaavaa. En mä voi muuta niinku keksiä, että miten he niinku pystyvät siihen henkisesti, että he joka aamu heräävät ja tietävät, että okei, sitä paskaa tulee taas niskaa heti, jos ei seuraavana päivänä, niin ainakin loppuviikosta. Varsinkin, kun ihmiset haluaa mennä aikaisemmin pois tuolta koulusta ja niin edespäin, mutta kun se ei ole heidän valinta. Se on ne kaikki säännökset, mitkä teidän mielestä on päin persettä, niin ne tulee sieltä ylemmältä taholta. Ei se opettaja oikeasti asialle voi tehdä mitään. Jos hän tekee asioita eri tavalla, miten on opastettu, niin pahimmassa tapauksessa hän voi saada potkut siitä, että hän ei tee töitänsä niin kuin on suunniteltu. Ja jos sulla on joku ongelma oppimisessa, esimerkiksi sä et ole kovinkaan hyvä matikassa tai äidinkielessä, tai sä änkytät, tai sit sun lukeminen tuntuu vaikealta. Esimerkiksi mulla itsellä on ollut pienessä lähtiä lukihäiriö, ja mä itse sain siihen ala-asteella opetusta, että mä pystyin lukemaan ihan vähän nopeammin ja ymmärtämään nopeammin ja niin edespäin, että se ei todellakaan ollut helppoa, mutta jos sulla on oikeasti ongelmia jonkun asian kanssa, niin sä voit yrittää kysyä ihmisiltä apua. Jos ei joku luokkalainen osaa opettaa sua vaikka koulun jälkeen kertoa, että hei, miten tämä asia tehdään, niin sitten tukiopetuksella tai muuten vaan keskustella vaikka opon kanssa, opinto-ohjaajan. Että hei, tästä ei tule yhtään mitään, mä tarviin niin kuin jotain jonkinlaisen muun keinon, että mä sisäistän nämä asiat. Niin, se on ihan fine. Sillä ei ole mitään merkitystä, että kunhan sä saat sinne sun kalloosi edes jotain jäämään tästä kaikesta opetuksesta ja koulunkäynnistä muutenkin, niin käytä niitä hyväksi. Sen takia
siellä koulussa on opettajia sen takia, siellä on opinto-ohjaajia ja muita, että ne auttaa juuri sua. Mut kuitenkin, semmonen video tällä kertaa. Me nähdään seuraavassa videossa. Rauskis!